Hei, mä oon Riki Sorsa. Mä oon vetänyt 30 vuotta röökiä, koska mä halusin kuulua joukkoon. Ja kaikki muutkin veti. Eihän mä silloin tajunnut, että fiksut ei aloittanut koskaan. 10 vuotta sitten mä sain kurkkusyövän. Selvisin. Jätin tupakan. Nyt mä oon 63-vuotias. Ja mulla on todettu keuhkosyöpä. Lopetinko liian myöhään?